Hirveän pitkät varjet tulee. Käsittää. Sanotko sä? Anna minua. Tulitko? No päivämäärä, mikä se nyt on? 24.85. Tää on hiiret syönyt nää vähät mitä täällä on. Eli tää on ihan puhdas. Näköjään. Paha suomuja näkyy ja... Siellä... Ruuma pyöri. Saakaan sitä nyt tätä. Nostetaan paikalle ja jos mä katon... Tuleeko tarpeeksi etukenoa sitten. Haluan, että mä pistän ton rispan nyt tonne taakse. Tehdään se tarpeeksi. Etukin. Niin tää on kyllä tosta ja se voi kyllä pärjää. Kyllä käy kurkkaamassa tuolta, että mitä täällä oikein tehdään. Ruokaa.
Se on hiiri, kato. Päätäkki. No niin, se silloin kun me ollaan pantu sen, niin sen on jäänyt hiiri. Ja se on kuollut. Tää kuivaa. Tää tähän. Nyt nostaa, nyt siellä on tulossa. No ja nyt ei muuta kuin viedä tavarit, niin se on hyvä. Mä voisin tuolta kestältä ottaa kameran. Voisin katsoa tuon sisään. Ja se porukkaa on ne mielettävästi. Niin. Tänkään me saatais laskettua niin, että se tätä peittää sen sitten sen. Katsopas. Suoraan niinku päällä lasken, mutta sieltä yritetään ujuttaa niitä pois sieltä välillä. No niin, ja siinä on pohja sitten. Koti ykkösestä. Pohjalla oli jäätä, eli tää on nyt tän sulkuristikon päällä tämmönen jääkimpale, joka on aika iso. Ja sitten mitä mielenkiintoista oli, niin silloin pesää aseteltaessa sinne jäänyt ilmeisesti pieni rotta sinne ylös, ja nyt se on kuollut tällä sulkuristikon päällä. Myöhemmässä tarkastuksessa sitten näkee vähän, että kauankohan se on siellä hengissä pysynyt. Mutta aika huonokuntona se nyt jo ainakin on. Eli tää on syksyllä tämän tyhjän pohjan asettamisen jälkeen tullut. Ja sitten pohjat on tämän näköisiä. Siellä on osassa jonkin verran kuolleita ja osassa sitten enemmän kuolleita. Yleensä rikki näistä mehiläistä, mutta pääsääntö on, että siellä on hiiret sieltä alakerrasta putsanneet pohjat aika hyvin. Sä voisit kesti nostaa tuota toista pohjaa, niin nähdään se. Nähdään sen laatu kanssa. Ja tää on ollut näin puhdas tää pohja, ja se ei varmaan oikein muuten totta muuta kuin siellä on hiiret suorittanut tämän puhdistuksen. On semmonen ylikirkkaaksi jakon. Ja siellä näkee vahasuomoja siellä pohjalla vähän, että se on vaharakennushommaa ollut. Ja tässä onkin nyt hyvä näkö tuo jääpala, pidäpä siinä vielä, mä saan skarpattua hyvin näytä sivusta sitä jäätä sieltä sivulta. Ja tämä on tommonen tulitikkulaatikon kokoinen pala ja sisällä kuolleita mehiläisiä, eli se on nyt pakkasten aikana sinne kertynyt. Se voit sen hiirenkin ottaa pois. Noin. Tässä on ne talvensaaliit. Yleisnäkemyksenä on, että talvehtinen on mennyt suht koht hyvin. Sillä ei mitään isompia yllätyksiä ole.